alkuperäinen otsikko oli, että sosiaalityötä tutkimassa, ja se liittyy nyt siihen, että mä oon tosiaan aloittanut heinäkuun alussa tässä hankkeessa osa-aikaisena, 50% erikoistutkijana, ja ajateltiin, että Pauliina, kun aloitti 1. syyskuuta, niin on sen verran tuore tapaus tässä, että välttämättä ei olisi vielä tullut mukaan, mutta me ollaan niin hyvin päästy alkuun ja halutaan niin kuin kaikki osallistaa heti tähän meidänkin väliseen työnjakoon, niin sovittiin, että kerrotaan niin kuin tässä kohtaa, että mitä tutkimusta ja tiedonkeruuta ollaan suunniteltu hankkeessa tekevämme. Ja sen takia vielä niin kuin mä oon sosiaalityön tutkija ja oli ajatus, että mä puhuisin tarkemmin siitä sosiaalityön tutkimuksesta, mutta koska myös nämä hankepäätökset on teille viivästynyt, niin siellä ei välttämättä vielä ole ihan kauhean paljon niitä sosiaalityöntekijöitä tai projektityöntekijöitä, jotka on sosiaalityössä, asiakastyössä, niin näiden päivien aikana mukana, niin se siirtyi niin kuin lähipäiville sitten se varsinainen, että mitä käytännössä sosiaalityön työntekijöiden kanssa siellä alueella aletaan tekemään. Kerron siitä jotain tänään, mutta nyt kerrotaan tästä vähän tästä mun ja Pauliinan välisestä työnjaosta täällä tarkemmin. Eli ensimmäiseksi vaan taustana tälle kaikelle tutkimukselle ja tiedonkeruulle, mitä hankkeessa tullaan tekee, tai oikeastaan sitä meidän tutkimustehtävää tähän, niin se tulee, niin kuin aikaisemmin jo tuli esiin, niin sieltä ihan hallitusohjelmasta ja sitten vielä konkreettisemmin siitä hankeoppaasta, mihin on kirjattu sitä sosiaali- ja terveysministeriön ja THL:n välistä sovittua asiaa, että mitä THL tässä hankkeessa tekee. Ja se jakaantuu tosiaan siihen hallituksen esityksen ehdotuksen valmisteluun, eli niihin vaikutuksen arviointeihin, mistä jo vähän puhuttiin ja mistä Pauliina tulee kertoa enemmän, ja sitten siihen sosiaalityön prosessin tutkimiseen, eli miten henkilökohtainen budjetti, se mitä Suomen mallia ehdotetaan, niin vaikuttaa sosiaalityöhön ja ihmisiin, asiakkaisiin siellä vammaispalveluissa. Siitä lähtökohdasta ja niillä niin kuin odotuksilla tai tutkimustehtävillä niin on hahmottunut niin kuin näitä, mitä on tuossa laittanut, kolme tutkittavaa asiaa, eli tuleeko yksi yhteinen käsitys siitä, mikä olisi tämä Suomen malli, ehdotus vai eri vaihtoehtoja, niin kuin Sirkkakin tuossa jo sanoi, että se on myös mahdollista, että esitellään vaihtoehtoisia malleja ja niiden hyviä ja huonoja puolia sen perusteella, mitä on sitten tämän hankkeen aikana saatu selville. Ja sitten tämä toinen tärkeä asia, että sen Suomen mallin tai niiden vaihtoehtojen vaikutuksia ihmisille, asiakkaille ja sitten sosiaalityön tekemiselle, mutta myös sitten näitä muita vaikutuksia järjestelmään ja mitä säädösmuutoksia ne ehdotettu malli tai ne ehdotukset niin edellyttää. Ja miten sitten täältä THL:stä käsin näitä isoja ratkaistavia kysymyksiä on lähdetty lähestyyn. No, Susanna jo tuossa mainitsi, että hän on tutustunut Australian malliin. Sen lisäksi on ollut konsulttityönä teetetty tämmöinen selvitys, mistä myös on ollut jo aikaisemmin puhe, mikä sisältää niin kuin katsauksen kansainvälisiin käytössä tai kansainvälisesti eri maissa käytössä oleviin henkilökohtaisen budjetoinnin malleihin ja niistä kertyneisiin kokemuksiin. Ja sitten toisaalta tätä tietoa tästä Suomessa aiemmin tehdystä kehittämistyöstä. Eli semmoinen kooste ja tietopaketti tulee meidän kaikkien käyttöön. Plus sitten se tausta-aineisto
yli 300 viitteen tausta-aineisto, mitä myöskin niin kuin tutkimuksellisesti tullaan tässä sitten vielä tarkasteleen hankkeen aikana, ja Pauliina puhuu siitä myös kohta enemmän. Mutta sitten, että mitä me nyt ensimmäiseksi niin kuin teidän kanssa ollaan tutkimassa ja selvittämässä, niin on tämä nykytilanne niiden odotusten suhteen ja sitten sen suhteen, että minkälaista Suomen mallia, mikä se Suomen malli alkaisi oleen, että päästään lähemmäs sitä nyt sitten yhteistä villakoiran ydintä tässä. Ja se ei tarkoita sitä, etteikö siellä alueilla ja hankkeissa tehtäisi kaikki just sitä, mitä olette hankkesuunnitelmissa suunnitellutkin tekevänne, mutta me tutkijoina ja näillä niin kuin, tutkimustehtävillä, mitkä meille on annettu, niin koitetaan sieltä heti alusta alkaen niin päästä lähemmäs sitä, että mikä tulee olemaan se sinne ehdotukseen tuleva Suomen malli. Eli kerätään niitä tiedon palasia nyt heti alusta alkaen sitä lopputulosta sitten varten. Ja siihen liittyy, että tässä on jo aikaisemmin esitetty Sirka ja muissakin esityksissä niitä avoimia kysymyksiä, niin lähdetään niihin etsiin yhdessä vastauksia. Ja meillä tulee tämän esityksen loppuun vielä myöskin teille mukaan niitä kysymyksiä pohdittavaksi, että valmistautukaa tuottaa sitten seuraavissa tapaamisissa ja toivottavasti näissä kasvokkaisissa tapaamisissa, mutta myös sitten kyselyinä meille vastauksia niihin kysymyksiin, että miten te nämä asiat näette ja ymmärrätte. Niin sillain lähtee tämä tutkimuksellinenkin prosessi sitten käyntiin. Ja tosiaan me puhutaan koko ajan niin kuin tutkimuksesta ja tiedonkeruusta. Ja mä korostan sitä, että me kerätään paljon tietoa tästä asiasta ja kaikesta ei tule niin kuin tutkimusulostuloja, eli ei Pauliinan kanssa niin kuin ihan joka asiasta ja kysymyksestä kirjoiteta mitään tieteellisiä artikkeleja, mutta erilaisia, eri muotoisia työpapereita esimerkiksi ja tämmöisiä tutkimuksesta tiiviisti papereita, mitä THL käyttää niin kuin nimenomaan siihen, että poliittiseen päätöksentekoon saadaan tutkittua tietoa ja myöskin sitten tietoa tästä niin kuin näistä kehittämishankkeen tuloksista, että mitä sieltä syntyy ja saadaan selville. No sen lisäksi, että esitetään, niin etsitään niihin avoimiin kysymyksiin vastauksia, niin yhdessä kanssa määritellään ja sovitaan sitten näistä keskeisistä käsitteistä, että tämä on aivan tärkeä kans tässä alkuvaiheessa yhdessä pohdittava asia, että millä käsitteillä lähdetään etenemään ja mitä me niillä niin kuin yhteisesti tarkoitetaan. Että se on vielä aika kirjavaa ja siitä kansainvälisestäkin selvityksestä tulee se hyvin esiin, että rakkaalla lapsella on monta nimeä ja sitten niillä nimillä vielä on niin kuin eri merkityksiä eri yhteyksissä. Että tietysti kun tavoitteena on se hallituksen esityksen muotoon laadittu ehdotus, niin silloin tiedetään, että tarkoitetaan siinä sit samoja asioita samoilla käsitteillä. Mut millä keinoin, niin yhteiskehittämisen yhdessä teidän kanssa kehitetään. Sitten tämmöisen kehittävän työn tutkimuksen, mitä mä ajattelen, että on se sosiaalityön työskentelytapojen kehittäminen ja kehittyminen tässä läpi tämän hankkeen ja sitten myöskin vertailututkimuksen keinoin niin tarkastellaan sitä Suomen mallia, mikä tässä muotoutuu ja sitten niitä vaikutuksia, sitä vaikutuksen arviointia varten. Tuleeko sulla Pauliina tähän jotain kommentoitavaa? Jatketaanko? Ei. Jatketaan vaan joo. No tämä on nyt ihan karkea tämmöinen, että miten tämä tutkimuksen ja tiedonkeruu niin kun lyhykäisyydessään
tässä hankkeessa nyt on organisoitu, eli THL on käynnistänyt hankkeen. Täällä on ollut työntekijöitä, Iiro ja tosiaan Susanna ja Päivi jo ja muitakin hanketoimiston ihmisiä jo keväästä lähtien niin kuin kokoamassa. Ja Sirkka, niin anteeksi, nyt mä sivuutin Sirkalle, joka hän on jo siellä ministeriössä, niin että miten tämä hanke, niin kuin tämä yhteinen hanketyöskentely toteutetaan, mutta myöskin niin kuin tätä tärkeää tiedonkeruuta ja tutkimustiedon koostamista, niin mä miellän, että se esityöskentely ja ennakkoselvitysvaihe on jo niin kuin yksi osa tätä tutkimusta, että on tämä tietovaranto siitä olemassa ja sitten on niitä tilastotietoja, mihin vielä palataan. Eli paljon tietoa on sekä teillä siellä alueella, mutta myös täällä niin kuin THL:n päässä jo käytettävissä. Ja sen käyttöä on suunniteltu ja tätä yhteistä työskentelyä ja myös näitä tutkimusosuuksia on suunniteltu nyt sitten tähän hetkeen saakka. Et ehkä tämä niin kuin ennakkoselvityksen ja tutkimuksen suunnitteluvaihe alkaa olemaan jopa niin kuin päätöksessä. Ja tosiaan nyt niin kuin sanoin, Pauliina aloitti 2 viikkoa sitten ja on nyt kokopäiväisenä tutkijana tässä mun työparina täällä päässä sitten hanketoimiston muun päin lisäksi. Ja ensimmäinen niin kuin teille alueille lähtevä tämmöinen tietopyyntö ihan tästä nykytilanteesta ja tiettyjä kysymyksiä just tästä, että mitä te sillä henkilökohtaisella budjetilla tällä hetkellä ymmärrätte ja mitä ajattelette, että teidän oma hanke voi siihen hallituksen esitykseen tuottaa, niin tästä varmaan ihan lähiviikkoina tulee sitten teille semmoinen kysely semmoisena ennakkotehtävänä sitten seuraavaa tapaamista silmällä pitäen. No sitten yksi asia, mitä myös on suunniteltu ja mikä kans jo tuossa aikaisemmin mainittiin, on, että tämän ennakkoselvityksen lisäksi siinä ei ole Pohjoismaita vielä mukana, niin nyt on suunniteltu tosiaan tätä pohjoismaisen selvityksen toteuttamista yhdessä pohjoismaisten meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, että saataisiin se, mikä sinne hallituksen esitykseen tarvitaan, tämä pohjoismainen vertailu myös. Ja Pauliina mainitsee siitä omassa puheenvuorossaan pikkasen lisää vielä. Ja sitten tämä mun pääasiallinen tutkimuskohde, eli sosiaalityön tutkimus, niin toivon, että siellä kun rekrytoinnit kaikissa alueellisissa hankkeissa saatte etenemään ja eteenpäin, niin että lokakuussa viimeistään niin päästäisiin sitten sen sosiaalityön tutkimisen kanssa myöskin ihan käyntiin. Ja sitten olen tuohon kirjoittanut, että varsinaiset nämä tutkimustehtävät, että kerätään tietoa teiltä ja työstetään sitä tutkimusaineistoa, niin ajoittuisi tähän syyskuun 2020 ja syyskuun 2021 välille. Toki me jatketaan sitten niin kuin tutkimustulosten kirjoittamista ja sitä hallituksen esityksen muotoon kirjoittamista yhdessä sitten lakimiesten kanssa niin vielä sen jälkeenkin, mutta että se aktiivinen niin kuin tutkimusaika olisi tämä vuosi nyt tästä eteenpäin. Ja siitä kerrotaan nyt tässä esityksessä vielä tarkemmin ja sitten päivitetään aina sinne yhteistyötilaan. Siellä on omat sivut tälle tutkimukselle ja tiedonkeruulle ja sinne niitä kannattaa sitten seurata, että mitä milloinkin on meneillään, niin pidetään sitä Pauliinan kanssa ajan tasalla. Ja tosiaan sitten kolmantena vaiheena miellän sen tulosten julkaisemisen pääasiassa silloin syksyllä ja loppuvuodesta 2021, mutta toki niin kuin sanoin, että erilaisia tämmöisiä, mitä hankkeesta nousee asioita ja mitä voidaan sanoa ja mitä tutkimustuloksia tässä matkan varrellakin tulee esiin nostettavaksi, niin tuodaan sitten näihin
yhteistyöpäiviin ja sinne yhteistyötilaan. Ja sitten on ajatuksena, että esitellään niitä myös hankkeen edetessä niin erilaisissa vammaispalvelujen neuvottelupäivillä ja mitä muita niin kuin ajankohtaisseminaareja aiheen ympäriltä sitten pystytään ensi vuoden aikana järjestämään tai niihin osallistuu. No niin, minä jatkan sitten tästä ja sen verran, kun Stina sanoi, että hän on sosiaalityön tutkija, niin mä voisin tähän itsestäni vähän kertoa, että mä oon kauppatieteilijä, mutta voisin sanoa ennemminkin, että mä oon sosiaaliturvan ja sosiaalivakuutuksen tutkija. Ehkä voisin sanoa itseäni niin kuin järjestelmäosaajaksi, että tämä on niin kuin se, mitä itse niin kuin koen, että tuon tähän hankkeeseen erityisesti panoksen ja tietysti haluan myös oppia tässä hankkeessa lisää erilaisia asioita sekä teiltä että Stinalta ja muilta kumppaneilta. Että itsellä se osaaminen on sekä tässä suomalaisessa sosiaaliturvassa että sitten myös olen tehnyt kansainvälistä vertailua. Ja se kiinnostaa sit itseä myös. Ja tosiaan niin tässä alkuun kerron teille taustasta ja nykytilasta. Ja tässähän pitkälti on asioita, mistä on jo tietoa, kuten esimerkiksi niin, kun tehdään lyhyt kartoitus vammaispalveluista ja vammaisten henkilöiden sosiaaliturvasta, niin siitä on olemassa jo hyvää aineistoa, jota sitten tarpeen mukaan päivitetään ja jatkotyöstetään. Ehkä tämä on semmoista niin kuin asiaa, mikä on lähinnä tähän hankkeelle jotta tämmöistä taustamateriaalia tai muuta, että tässä ei välttämättä lähdetä sitten tekemään mitään tieteellisiä artikkeleita eikä sen kaltaisia. Ja tähän kartoitukseen sisältyy myös se, että pitää taustottaa sitä hallituksen esityksen valmistelua ja niitä, mitä aiempia kokeiluja on tehty ja semmoista materiaalia jo tässä THL on täällä työstänytkin on olemassa ja me myös sen osalta tarpeen mukaan sitten tehdään päivityksiä ja työstetään sitä materiaalia. Mutta sitten me tarvitaan tietoa myös teiltä. Tämän nykyjärjestelmän on tässä lainausmerkissä laittanut, että plussista ja miinuksista. Sitähän tarvitaan myös siihen hallituksen esitykseen, että minkälaisia hyviä puolia on nykyisessä järjestelmässä, mitä siellä on ehkä niin kuin heikkouksia ja miten sitten jos esitetään HP:tä, niin miten tämä voisi ehkä sitten vastata siihen. Ja sitä siis me tullaan kysymään myös teiltä Stinan kanssa. Ja sitten myös tätä hallituksen esitystä ajatellen, niin pitää selvittää, että millaista viranomais- ja tuomioistuin käytäntöä on. Se vastaushan tähän voi olla se, että sitä ei ole ja se todetaan, mutta varmastikin viranomaiskäytäntöä on ja sitä tietoa me saadaan teiltä. Ja sitten me täällä selvitetään myös, että onko sellaista tuomioistuin käytäntöä, mikä on syytä tuoda esille sitten tähän liittyen. Eli se on sitten meidän yksi tehtävä. Ja sitten täällä Iiro ja Päivi kertoo meidän jälkeen tilastoista, niin myös tähän nykytilanteen kuvaukseen me tarvitaan tilastotietoa ja valmista tilastotietoa, esim. THL:n tilastoja. Ja niitä me myös tarvitaan teiltä ja tullaan niitä sitten pyytämään. Ja näitä me sitten analysoidaan sen tarpeen mukaan, tehdään sitä ehkä jotain taustapaperia ja sitten myös mitä sitten hyödynnetään sitä hallituksen esitystä ajatellen. Olisiko Stina tähän vai siirrytäänkö seuraavaan? Dion? No niin, sitten mennään tähän näihin kansainvälisiin asioihin. Niin kuten jo on mainittu, niin täällä on hyvää työtä Susanna ja kumppanit tehnyt aikaisemmin näihin kansainvälisiin asioihin liittyen. Ja kun hallituksen esitystä tehdään, niin siinä tarvitaan ja erityisesti ollaan kiinnostunut Pohjoismaista, koska me Suomikin kuuluu pohjoismaiseen hyvinvointivaltiomalliin, niin se on silloin keskeistä, että me halutaan tietää, että no mitä siellä on tähän liittyen, että onko siellä jotain HP-järjestelyä vai onko se sitä henkilökohtaistamista tai mitä ajatuksia siellä ehkä on. Sitten on katsaus näihin EU-jäsenmaihin ja muihin maihin. Eli siellähän oli nyt tehty ainakin Irlantia, Skotlantia, Englantia ja Susan sitä Australia. Onko jotain muuta, mitä en huomannut sanoa, mutta nämä oli ehkä ne päämaat.
Eli siis tausta-aineistoa hyvää on jo olemassa paljon ja tehtävä nyt tästä eteenpäin on sitten analysoida sitä aineistoa, mitä jo on ja työstää sen päätelmiä. Ja sitten uutta aineistoa kerätään eri maiden järjestelmistä, jos se katsotaan, että on tarpeellista. Ja mitä sitten ajatellen niin kuin hallituksen esityksestä, niin siellähän on hyvin tiiviisti muutamien maiden Pohjoismaista, EU-jäsenmaista, mahdollisesti muista maista, kuten Australia olisi semmoinen, niin nehän on hyvin tiiviitä kuvauksia, mitä sinne laitetaan. Mutta tässä voi jo nyt sitten sanoa sen, että meillä on ideana tehdä myös vertailevaa tutkimusta eri maista, että nyt ei vielä pystytä tarkemmin sanoa, että mihin me keskitytään siinä, mutta erityisesti kun tuo viimeisessä kohdassa on toi pohtiminen järjestelmien soveltumista Suomeen, niin me varmasti Stiinan kanssa etsitään sieltä semmoisia, mitkä olisivat erityisesti tämän Suomen kannalta hyödyllisiä. Eli vertailuahan voidaan tehdä laajemmasta kokonaisuudesta tai tietystä piirteestä, niin varmaan siihen rajauksia tulee. Ja tyypillisestihän vertailussa tutkitaan, tämä on ehkä hedelmällistäkin tutkia, niitä eroja ja yhtäläisyyksiä. Mutta kansainvälisessä vertailussa on tiettyjä karikoita, joita sitten tuossa tulee seuraavalla dialla. Mä voin nopeasti vaan kommentoida vielä tuohon edelliseen. Just, että pohditaan järjestelmien soveltumista Suomeen, niin myöskin osana sitä konsulttityötä, niin Johanna Mätäsaho on osittain sitä pohdintaa kanssa jo tehnyt ja hyviä kysymyksiä saatteeksi niin kuin alueellisille hankkeille ja meidän työskentelylle, niin osittain niitä kysymyksiä tulee tässä meidän esityksen lopuksi ja sitten mahdollisesti tulee jollain näillä meidän yhteistyöpäivillä, niin Johannakin meidän kanssa niistä vielä keskustelee. Eikö niin ole ollut ajatus? Joo. Tällä hetkellä tieto on se, että me meillähän on yhteistyö tuossa, miten me selvitetään Pohjoismaita ja erityisesti siitä 2015 nykypäivin saakka. Ja alustava tieto olisi, että me saataisiin aineistoa siitä keväällä 2021. Ja tarkoitus on myös Pohjoismaista edetä niin, että niistä tulee ne tiiviit kuvaukset sitten hyödynnettäväksi se hallitusesitystä ajatellen. Ja että erityisesti sitten me avataan sitä, miten Pohjoismaissa on sitä henkilökohtaistamisesta, miten se on edennyt tässä. Ja meillä on myös tarkoitus tehdä siltä osin vertailevaa tutkimusta Stiinan kanssa. Ja me mainittiin kyllä jo aikaisemmin, että Stiina oli tähän liittyen ollut mukana tekemässä, oliko se Anu Aution kanssa tämmöisen selvityksen, mutta jos täällä on uusia kuulijoita tai haluat jotain täydentää, niin kerroksää vähän, että minkälainen se teidän selvitys oli? Joo, no lähinnä se oli se vammaispalvelujen järjestämiseen 6 eri maassa kansainvälinen selvitys, mikä kirjoitettiin tosiaan osana sitä VALAS vammaislainsäädännön uudistamistyöryhmälle. Et siinä ei ollut erillisenä fokuksena nyt henkilökohtainen budjetti, että tässä olisi tavallaan niin kuin me puhutaan tässä henkilökohtaistamisesta, eli siitä myöskin laajemmin siitä yksilöllisestä suunnittelusta ja näin, koska se on ehkä se asia, mikä mun tietääkseni Pohjoismaissa on enemmänkin otettu niin kuin käyttöön kuin varsinaisesti henkilökohtaisen budjetin käsitteellä. Ja tämä taas palaa niin kuin sit siihen käsitekeskusteluun, mutta nyt tässä yhteydessä, tässä kansainvälisessä vertailussa, niin tosiaan tarkoitus on saada tieto siitä, että miten Pohjoismaissa nyt viimeisen 5 vuoden aikana on niin kuin tätä henkilökohtaistamista vammaispalveluissa lisätty tai miten se siellä nyt nykytilanteessa näkyy. Joo. Nyt sitten ihan yleisesti tosiaan sit vertailevasta tutkimusta. Tällainen kansainvälistyminen on saanut aikaa sen, että ja ylipäätään se, että tietoa on saatavissa enemmän, että ollaan myös kiinnostuneita siitä, että no mitä muissa maissa on tehty, onko sieltä mahdollisesti otettavissa jotain oppia meidän omaan järjestelmään. Se voi olla, että siellä on jotain karikoita ollut, jotain sitten ehkä voitaisiin meillä välttää, tai jotain hyviä ideoita, mitkä menisi sovellettuna ehkä, tai Suomeen esimerkiksi, me voidaan harkita sitä. Ehkä ne harvoin menee ihan suoraan tänne, mutta että sieltä tulisi kuitenkin ideoita. Tämä on ihan semmoinen käytäntö, mitä muutkin maat tekee. Ja, eli me voidaan suunnitella järjestelmää, me voidaan kehittää meidän järjestelmää,
Mutta sitten me ollaan usein kiinnostuneita myös siitä, että no miten meidän tietty järjestelmä sitten niin suhteutuisi muihin, että no millä tasolla se on tai jotain tämän kaltaisia. On olemassa tietysti erilaisia kansainvälisiä rankingejäkin, missä näkyy, että miten vaikka Suomi sijoittuu, jos arvioidaan sosiaaliturvaa vähän laajemmin tai näin. Nämä on aika haastavia, koska siihen liittyy tuo seuraava kohta, mitä minulla tuossa oli, että käsitteitä on tosi paljon ja varmaan Susanna tietää hyvin sen, että vaikka kuinka paljon löytyy niitä käsitteitä, mitkä viittaa tähän henkilökohtaiseen budjettiin ja niistä ei välttämättä olla aina eri maissa samaa mieltä, että mitä tietty käsite tarkoittaa tai ylipäätään sosiaaliturva on kansainvälisesti vaikea käsite, että siitä esiintyy erilaisia käsitteitä. Eli siis käsitteitä on paljon ja niitä voidaan tulkita eri tavalla. Mutta jos me tehdään vertailua, niin meidän täytyisi jollain tavalla saada ne vertailukelpoiseksi. Meidän pitää päättää ne tietyt käsitteet ja huomioida sitten tietyt rajaukset niissä. Eli se on ehdottomasti tärkeä asia, joka täytyy tehdä. Mutta sitten ihan tämmöinen, minkä mä oon nostanut myös tämän tiedon saaminen, niin voi olla ongelma. Se voi olla sitä, että tietyistä maista sitä tietoa on saatavissa vähän. Tai sitten se voi olla, että se on vähän epäluotettavaa, vaikka voisi olla mielenkiintoista tiettyjen vähän eksoottisempienkin maiden sosiaaliturvaa selmittää. Voi olla, että sitä tietoa on tosi vähän tai se ei ehkä ole luotettavaa. Nyt en tässä viittaa tähän HP-järjestelmään sinänsä, että siellä ei olisi luotettavaa tietoa, vaan yleisesti sosiaaliturvaan. Ja jos vertailua tehdään, niin sitten on vielä, voi olla välillä se, että miten niin kun tiedot saadaan samalle tasolle. Jos jotain tiettyjä järjestelmiä uusitaan vuosittain, niin sitten ne tiedot voi tulla vähän eri maissa eri aikaan. Ei ehkä niinkään liity tähän HP:hen, mutta ylipäätään sosiaaliturvaan liittyy. Eli tällaisia asioita meidän täytyy Stiinan kanssa huomioida, kun me vertailua tehdään, mutta mielenkiintoista on ja ehkä sieltä ei sitä pysty saamaan ihan selville ylipäätään sosiaaliturvasta sitä ehkä parasta maata, miten se on järjestetty, mutta ainakin saadaan eri piirteitä ja niiden toimivuutta. Ja sitten tosiaan soveltumista mahdollisesti Suomeen. No nyt on noussut todella paljon esille tämä yhdenvertaisuus. Et se on noussut näissä eri esityksissä, se on noussut teidän eri näissä papereissa. Ja kyllähän se nousee tässä minulla ja Stiinallakin tässä tutkimusteemana tosi keskeisesti esille. Eli me tutkitaan näitä yhdenvertaisuuteen liittyviä kysymyksiä. Tätähän tarvitaan myös sinne hallituksen esitykseen, kuten Sirkka tuossa meillä aiemmin kertoikin. Mutta mitä itse asiassa tarkoittaa yhdenvertaisuuden käsite? Miten te sen miellätte? Ja mielellään kuullaan nyt Stiinan kanssa, jos heti tulee mieleen, että haluatte kommentoida tai käyttää puheenvuoron. Että paljon puhutaan yhdenvertaisuudesta, mutta mitä se itse asiassa se käsite tarkoittaa? Ja onko sitä mahdollista määritellä yksiselitteisesti? Me tutkitaan sitä, että mitä yhdenvertaisuudesta säädetään, huomioidaan kansainväliset sopimukset, mitä perustuslaissa sanotaan, mitä on vammaispalveluihin liittyvissä lainsäädännössä. Meidän täytyy myös huomioida, mitä oikeuskäytännöstä perustuslakivaliokunnan lausunnoista tulee. Mutta sitten me halutaan kysyä teiltä. Me halutaan kysyä teiltä sitä, että miten te näette tämän yhdenvertaisuuden nykyisessä järjestelmässä, entä HP-järjestelmässä. Ja sitä me tullaan Stiinan kanssa kysymään teiltä. Mutta ylipäätään tämä yhdenvertaisuus, että mitä siinä pitää huomioida? Se eri ryhmät, vammaisten henkilöiden ryhmät, sukupuoleen liittyvät kysymykset, sukupolvi, eri ikäiset ihmiset. Haluatko jatkaa? Mitä? Siinä on todella monia, joo, mitä eri asioita voitaisiin huomioida. Joo, ja ne tuli osittain siinä Sirkan esityksessäkin esiin, mutta varmaan se, mitä Pauliina sanoit, onko nyt tullut siellä Teamsin chatissa jotain kommentteja, ja jos ei vielä ole, niin pistäkää tämä nyt ainakin vahvasti korvan taakse, että tähän odotamme teidän ottavan kantaa ja vastaavan just toi, mitä Pauliina esitti, että miten näette sen
yhdenvertaisuuden nykyisessä järjestelmässä, mikä siinä ehkä on vammaispalvelussa tällä hetkellä yhdenvertaisuuden kannalta ongelmallista ja miten sitten HB teidän käsitysten mukaan niin kuin siihen toisi muutosta tai parannusta, niin se on varmaan tämä yksi ihan olennainen asia tässä tutkittavaksi. No niin, sitten sivuttiinkin jo aikaisemmin, kun käytiin puheenvuoroja näitä uudistuksen taloudellisia vaikutuksia, että mä en niitä enää toista tässä, mutta totean nyt tässä vaiheessa sen, että tutkimusmielessä niin me ei voida vielä käynnistää tätä taloudellisten vaikutusten arviointia, että pitää saada vielä tarkemmat speksit sille, että mitä tässä nyt sitten lähdetään, minkälaista ideaa lähdetään viemään eteenpäin, että me voidaan arvioida noita vaikutuksia ja mitä eri tahoja siinä pitää ottaa huomioon ja tehdä yhteistyötä. Mutta se on ihan varmaa, että siinä tullaan käyttämään ainakin valmiita tilastoaineistoa ja pyydetään teiltä lisätietoa. Ja kyllä me Stiinan kanssa niin arvioitiin, että todennäköisesti muutakin tutkimusta tarvitaan, mutta ei vielä pystytä tässä vaiheessa yksilöimään sitä tarkemmin. Joo, ja se liittyy just siihen isoon kysymykseen, mikä tuossa aluksi oli, että minkälaista Suomen mallia kohti me mennään tai minkälaisia vaihtoehtoisia malleja, niin tietysti jos toinen on joku suppea rajattu malli ja toinen on joku mahdollisimman avoin ja laajamittainen malli, niin missä puhutaan niin kuin ympärivuorokautistenkin palveluiden kattamisesta henkilökohtaisella budjetilla, niin silloin se on ihan eri asia kuin että puhutaan jonkun tietyn palvelun muodon päiväaikaisen toiminnan palvelun kattamisesta henkilökohtaisella budjetilla, puhumattakaan niistä sitten niin kuin työllisyysvaikutuksista ja kaikista tällaisista taloudellisista vaikutuksista. Et meidän tarvitsee tietää enemmän, mikä se malli on, minkä vaikutuksia me tutkitaan, ennen kuin voidaan sanoa, että mitä kaikkea tutkitaan tästä. No niin, ilokseni havaitsin, että täällä oli aiemmin jo pohdittu THL:ssä tätä kestävyyden teemaa ja myös Sirkka toi viime perjantain esityksessä, mikä sinulla oli, niin mä pongasin sieltä tämän taloudellisen kestävyyden, että se liittyy tähän HP:hen ja tästähän me Stiinan kanssa löydettiin semmoinen tutkimusidea, josta ei nyt ehkä pystytään, varsinkin tieteellinen artikkeli sopii tähän oikein hyvin, mutta tuleeko hankkeeseen sitten jotain työpaperin omasta tai jotain muuta, niin aika näyttää sen, mutta niin siellähän on todettu tuo käsite moraalinen ja inhimillinen kestävyys, ja tuossahan just puhuttiin tuosta yhdenvertaisuudesta, ja se liittyy tähän keskeisesti, ja myös tämmöinen oikeudenmukaisuus, että itse katson, että tämä yhdenvertaisuus on osa oikeudenmukaisuuden käsitettä. Ja tämmöinen synonyymi tälle käsitteelle voisi olla sosiaalinen kestävyys. Ja nyt kun me aletaan tätä miettimään tarkemmin, niin me heti voitaisiin tästä sanoa, että tämä on tosi haastava, jos mennään vaikka tuohon oikeudenmukaisuuteen, että voisi lähtökohtaisesti ajatella niin, että se voidaan miettiä näin, että jos kaikille on tietty asia samalla tavalla, niin eikö se ole aika oikeudenmukaista? Mutta yhtä hyvin, ja se voisi olla oikein näin, ja on ihan oikeudenmukaistakin. Mutta joku toinen voi, vaikka Stiina sanoo tässä vieressä mulle, että ei se ole ollenkaan oikeudenmukaista noin, kun se on oikeudenmukaista, että se kohdistetaan niille, ketkä sitä eniten tarvitsee. Ja sitten siinä on tietyt kriteerit. Eli se on haastavaa pohtia, mutta siksi tämä tarjoakin just loistavaa pohdintaa tutkimukselle. Ja jos me sitten mennään vähän eteenpäin, että me otetaan tämä talous, koska me ei voida vaan miettiä näitä moraalista ja inhimillistä kestävyyttä, vaan meidän pitää mennä siihen taloudelliseen kestävyyteen, että riittääkö meidän rahat. No hyvin yksinkertainen määritelmä on tähän se, että taloudellinen kestävyys on sitä, että tulot ja menot ne olisi tasapainossa. No sitten kun me ruvetaan katsoa näitä yhdessä, niin sitten meidän täytyy katsoakin sitä, että mikä näiden suhde on toisiinsa. Ja sen verran voisi siitä sanoa, että ei oikeastaan voi olla taloudellisesti, tai sanotaan niin, että me vaaditaan aina sitä, että jotta järjestelmä voi olla moraalisesti ja inhimillisesti tai sosiaalisesti kestävä, niin me tarvitaan aina sitä taloudellista kestävyyttä, koska me tarvitaan siihen ne
varat, että me voidaan rahoittaa esimerkiksi tässä tapauksessa tämä HP-järjestelmä. Mutta se ei vie pois mitään siltä, että meidän täytyy pyrkiä siihen, että me panostetaan tuohon moraalisen ja inhimillisen kestävyyden turvaamiseen. Mutta niitä välillä täytyy käydä tämmöistä tasapainottelua. Ja sitä me tutkitaan Stiinan kanssa, että mitä niillä ylipäätään tarkoitetaan ja mitä kysymyksiä niihin liittyy tässä henkilökohtaisessa budjetissa. Ja sitten semmoinen hyvin kiistanalainen käsite on siellä seuraavana, joka me haluttiin nostaa tähän kuitenkin. Eli tämmöisen kestävyysajattelussa välillä puhutaan poliittisesta kestävyydestä ja, tai poliittis-institutionaalisesta kestävyydestä. Ja se tarkoittaa poliittisen päätöksenteon vastuullisuutta ja pysyvyyttä. Tähän sosiaaliturvaankin liittyy paljon semmoisia kysymyksiä, että voi olla, että kun poliittiset päätöksentekijät vaihtuu, niin tuleekin muutoksia. Joku uudistus ei ehkä toteudu tai uudistus muuttuu, niin sitten me pohdittiin Stiinan kanssa sitä, että miten se mahdollisesti voisi liittyä tähän henkilökohtaiseen budjettiin ja siihen, että jos jotain on luvattu ja se ehkä muuttuukin, kun päätöksentekijät vaihtuu. Haluatko jatkaa tuon? No, en varsinaisesti jatkaa, vaan palauttaa just siihen, mitä ehkä Sirkkakin toi esiin, että me tehdään hallitusehdotus hallituksen esityksen muotoon ja sitten se siirtyy sinne poliittisen päätöksenteon puolelle, mikä nyt Suomessa on monessa hallitusohjelmassa ollut kirjauksia niin kun, siihen suuntaan, että vammaispolitiikkaa on tuettu ja vammaislainsäädännön uudistamista kohti tämän YK:n vammaissopimuksen velvoittamia asioita, että se poliittinen tuki on ollut Suomessa pitkään ja sen takia on tätä työtä nyt tähänkin, että ollaan tässä pisteessä, että nyt toteutetaan tätä hanketta, niin se on siellä taustalla. Ja sitten mitä taas jatkossa tapahtuu, niin se on jää poliittisesti myöskin päätettäväksi, että sillä lailla niin kuin raamittaa tätä meidän tekemistä. Joo. No joo, sitten jatkaisin vähän siitä, että mitä nyt niistä selvityksestä ja sillä tiedolla, mitä meillä entuudestaan ja teillä on niin kuin henkilökohtaisesta budjetista ja sen toimivuudesta, mikä on hyvä, jos me ollaan tekemässä sitä maailman parasta henkilökohtaisen budjetin Suomen mallia nyt täällä, niin mitkä asiat siinä ainakin tulee ottaa huomioon. Ja nämä on tullut esiin mun mielestä niissä teidän hankesuunnitelmissa alueilla ja eri puheenvuoroissa jo näiden kahden päivän aikana. Ja nostin siihen ensimmäiseksi ton kysymyksen siitä, että mitä tukea sen henkilökohtaisen budjetin hallinnointiin on saatavilla. Ja silloin mä sillä tuella tarkoitan, ja nämä, mitä kansainvälisistä selvityksistäkin nousee, niin tuki on sekä niinku niitä resursseja, mutta ennen kaikkea sitä ihmisen saamaa tukea siihen henkilökohtaisen budjetin suunnitteluun ja käyttöön. Ja sitten toinen olennainen kysymys on kanssa se, että mitä palveluja ylipäänsä on saatavilla ja mitä siihen budjettiin voi sisältyä tai sillä budjetilla katettavaan kokonaisuuteen, mitä voi sisältyä. Ja kolmantena myöskin ihan olennaisena asiana, niin minkä kokoinen se budjetti on, että onko se realistinen kattaa niitä kustannuksia mitä niistä palveluista, joita sen turvin on tarkoitus hankkia. Eli jotenkin niin kuin semmoisena viestinä siitä kansainvälisestä ja myös näistä kotimaisista aikaisemmista kokeiluista, niin näiden määritteleminen meille niin kuin, tutkimuksen ja sitten näiden hankkeen kuluessa niin on ihan keskeistä. Ainakin Skotlannista ja Australiasta, missä on nostettu nyt niin kuin muutamilta vuosilta sitä kokemusperäistä tai tutkittu, että mikä mahdollistaa niin kuin onnistuneen siirtymisen muista palveluista henkilökohtaiseen budjettiin silloin, kun sen Skotlannissa on joku henkilö valinnut tai Australiassa, kun se on niin kuin tullut
pakolliseksi tai niin kuin, että se on se vaihtoehto vammaispalvelujen järjestämiseen, mikä on tarjolla, niin se edellyttää riittävää resursointia, että siihen oikeasti on niin kuin varoja budjetissa varattu, että ne henkilökohtaiset budjetit on just riittäviä kattaa niitä kustannuksia, mitä ne palvelut maksaa, mitä sen turvin on tarkoitus hankkia, ja sitten, että se tuki on saatavilla ja tuki ihmiselle itselleen, mutta myös niin kuin siellä järjestelmässä se tuki, että johto tukee niitä niin kuin käytännön sitä päätöksentekoja ja ohjaustyötä tekeviä ja tuki sitten myöskin niille niin kuin palvelun toteuttajille, että siellä kentällä, missä palveluja annetaan, niin on myös sama käsitys siitä henkilökohtaisesta budjetista ja siitä henkilökohtaistamisen ideasta, että ketä varten näitä asioita tämän rahan ja tämän tekemisen turvin tehdään. Ja tämä oli varmaan erityisesti sieltä Australiasta olevaa tietoa, että sekin on ratkaisevaa, että niitä palvelun tarjontaa on riittävästi, jotta syntyy semmoinen luonnollinen kilpailu myös laadussa ja että oikeasti on ihmisillä sitten mitä sillä budjetilla hankkia, mikä vastaisi heidän tarpeisiin. Nämä oli semmoisia nostoja, mitä halusin heti tässä alussa tuoda sieltä esiin. Ja sitten näistä Suomen hankkeista, mikä liittyy nyt sit siihen, että mihin kohtiin meidän lainsäädäntöön niitä muutoksia loppujen lopuksi tarvitaan ja mihin kohtiin niin kun sosiaalityön tekemistä tai yksilöllistä suunnittelua tai muuta, niin avainkansalaisuuteen hankkeen loppuraportissa todetaan tästä just käsitteiden käytöstä, että ne käsitteet ohjaa meidän ajattelutapaa ja toimintaa, ja silloin mä mietin just täällä meillä, että mä oon nyt tässä esityksessä, tai ollaan puhuttu tästä henkilökohtaistamisesta, se on nyt ehkä ei paras mahdollinen välttämättä käännös siihen personalization, mikä on siinä kansainvälisessä kirjallisuudessa, mutta ihmislähtöinen suunnittelu on hyvä kanssa, mutta siinä niin kuin jotenkin korostuu se suunnittelu, että sitten mä ajattelen, että se henkilökohtaistaminen on vähän laajempi käsite. Palataan näihin käsiteasioihin erikseen, mutta että tosiaan tuossakin hankkeessa todetaan ja te olette alueellisesti todennut, että sitä mahdollistavaa lainsäädäntöä Suomessa on jo paljon, että tarve ja tavoite perustaista ja sitten tätä yksilölliseen harkintaan ohjaavaa lainsäädäntöä on. Et ehkä se on just tämä yhdenvertaisuuden kysymys, minkä Sirkkakin nosti esiin, mikä nyt tarvii niin kuin meidän tässä päästä, että missä kohdissa se epätasa-arvo tai yhdenvertaisuuden haasteet tulee vastaan, niin tämä oli sitä varten tässä nostona. Ja sitten toinen oli, mikä tuli tuolta Sitran viime vuonna julkaistusta tätä henkilökohtaista budjettia ja tätä palvelusetelikokeiluita käsittelevästä raportista tai selvityksestä, niin siellä johtopäätöksissä oli tätä, että järjestäjiltä niin kun odotetaan uudenlaisia hankintoja, että siellä ostettaisiin just tätä vaikutuksia ja vaikuttavuutta, vähän sitä, mistä Pauliinakin puhui, että mitä sillä rahalla saadaan, eikä niitä suoritteita, että nyt on saatu niin kun näin ja näin monta tuntia tätä päiväaikaista toimintaa, mutta miten se on vaikuttanut henkilön elämään ja hyvinvointiin. Ja sitten toisaalta myöskin siitä Sitran loppuraportista, niin tämä, että ammattilaisille johdon tuki ja luottamus ja valtuuksia erilaisten ratkaisujen tekemiseen, ja tätä on myös jo näiden päivien aikana tullut esiin, että miten sitä hyvää sosiaalityötä ja hyvää yksilökeskeistä tai tätä ihmislähtöistä suunnittelua voi toteuttaa niin, että se toteutuu siellä ihmisten arjessa ja elämässä, niin resurssien lisäksi edellyttää sitä niin kuin luottamusta
ja luovuus on varmaan se toinen sana, mitä täällä on käytetty, mutta tota noin, jotta voit tehdä sosiaalityötä niistä lähtökohdista, niin tarvii olla se tuki omassa organisaatiossa näin toimimiselle. Ja siitä päästään nyt sitten aasinsiltana tuohon sosiaalityön tutkimiseen tässä hankkeessa, niin tosiaan tarkoituksena on tutkia niin kuin henkilökohtaisen budjetoinnin vaikutuksia sosiaalityön prosessiin ja mistä näkökulmista niin asiakkaan eli tämän ihmisen, kenen budjetista ja suunnitelmista on kyse ja sitten myös sosiaalityöntekijän sen sosiaalityön tekemisen näkökulmista. Ja hankkeessa niin kuin lähtökohtaisesti silloin sosiaalityö ymmärretään, mihin ehkä Heikkosen Merja tuossa lopuksi meidät sosiaalityöntekijät ja sosiaalityön tutkijat ja kehittäjät haasto, niin ajattelee niin kuin sosiaalityötä erityisesti tämmöisenä dialogisena prosessina, jossa sitten lähtökohtana kaikelle tekemiselle on se valtaistavan sosiaalisen asianajon idea tai tulokulma, että ei mistään hierarkkisista tai jotenkin vanhanaikaisemmista tavoista ymmärtää sosiaalityön tekemistä vammaispalveluissa, vaan tästä, minkä ainakin mä näen ja olen ymmärtänyt myös aikaisemmissa vammaissosiaalityön hankkeissa, mitä Suomessa on toteutettu, niin olevan niin kuin se nykyymmärrys siitä, että kuinka sosiaalityötä vammaispalveluissa tehdään. Ja siinä on niin kuin keskeisenä käsitteenä sitten toimijuus, joka toimii semmoisena niin kuin avainkäsitteenä ja tuli esiin, ilahdutti mua niissä teidän hankesuunnitelmissa kanssa, alueellisissa hankesuunnitelmissa, että miten niin kuin sosiaalityö tukee ihmisen toimijuutta ja toisaalta sitten se sosiaalityön toimijuus niin kuin siinä ihmislähtöisen suunnittelun ja tota noin henkilökohtaisen budjetin toteuttamisessa. Seuraava. Eli jatkona nyt kaikelle tähän mennessä puhutulle, niin tota noin sosiaalityöstä tullaan tarkemmin sit tutkiin, että kuinka pitkälle niin kun näillä nykysäädöksillä voi tätä henkilökohtaistamista toteuttaa esimerkiksi palvelusuunnittelussa jo tänä päivänä. Sitä kautta on tarkoitus niin kuin lähestyä sit niitä rajoja, että okei, toi ei ole mahdollista ja tässä tulee nämä yhdenvertaisuuden ongelmat tai edelleen niin kuin liian paljon meitä kahlitsee nämä olemassa olevat palvelumuodot tai mitkä ikinä ne ongelmat sitten on, mutta sitä tutkitaan ja tarkastellaan yhdessä teidän alueiden sosiaalityön kanssa. Ja sitten myös yhteistyössä teidän alueiden sosiaalityön ja sitten hankkeeseen ja tähän tutkimukseen suostuvien ja innostuvien ja vapaaehtoisten asiakkaiden kanssa, niin sitten sitä, että mikä vammaisen ihmisen asiakkaan kannalta on olennaista siinä HB:ssä ja yksilöllisen tai tämän ihmislähtöisen suunnittelun toteuttamisessa, että miten siihen tällä hetkellä voidaan sosiaalityössä vastata ja taas siinä, että missä tulee ne rajat vastaan, eli mihin sitä HB:tä tarvitaan. Mikä tällä hetkellä mahdollistaa sen henkilökohtaisen ja mikä sitä estää toteutumasta. Se on ehkä se yksi olennainen tutkittava asia niin kuin sosiaalityön tutkimuksesta tässä. Ja sitten liittyen siihen tukeen, mistä myös paljon on puhuttu, niin minkälaista tukea asiakas voi tarvita ja keneltä sitä voisi sitten saada ja miten se taas vaikuttaa siihen sosiaalityön asiakassuhteeseen ja ylipäänsä siihen sosiaalityön prosessiin, että missä kohtaa prosessia tulee tämmöinen tavallaan ulkopuolinen tai riippumaton tai linkkihenkilö, miksikä sitä nyt sitten nimetään, niin missä vaiheessa tulee mukaan ja minkälaisessa roolissa, niin tämä on myös yksi tutkittava asia. Mutta tässä vaiheessa tästä
sosiaalityön tutkimisesta. Sitten varmaan viimeisessä slaidissa meillä oli niitä avoimia kysymyksiä Suomen mallista. Eli näitä kysymyksiä nyt meillä yhteisesti ratkottavaksi riittää. Ja varmaan me niitä tässä alussa teille ladataan ihan sen takia, että jokainen hanke on jo hankesuunnitelmassaan niin kuin miettinyt jotain omia kysymyksiään, mihin tulevat sillä alueellisella hankkeella hakeen vastauksia. Kun tämä meidän yhteistyö nyt näiden päivien myötä käynnistyy ja tästä tiivistyy ja kunnolla pääsee vauhtiin, niin saadaan myös koottua sitä, että mitä te jo näistä, niin kuin, minkälaisia vastausehdotuksia teillä jo näihin on. Haluatko sä, Pauliina, vaikka avata näitä vielä osittain tai avataanko yhdessä? No joo, ehkä sillä voisi todeta tässä, että tässä on niinku semmoisia avoimia kysymyksiä, mitä täällä THL:ssä on jo aiemmin pohdittu. Ja sitten tässä on myös, niinku, kun me ollaan Stiinan kanssa käyty keskustelua, niin sellaisia kysymyksiä. Ja tässähän Sirkka jo aiemmin myös avasi näitä, mutta tuommoinen oleellinen kysymys meillä ensinnäkin oli se, että onko tämä HP sitten osa vammaispalveluita vai sosiaalihuoltoa vai tosi paljon laajemmin niinku osa niin kuin sosiaaliturvaa. Sitten Sirkka avasikin jo sitä, että mitä lainsäädäntöä se käytännössä niin kuin vaatii. No sitten tämä sote, joka on tässä keskustelussa, että mitä mahdollisesti se sitten tulee niin kuin vaikuttamaan tähän HP:hen, että millä tavalla se pitää huomioida. Sitten on ylipäätään tämmöinen niin kuin organisointi ja hallinnointi, että kuka, ketkä, mitkä siinä tahossa on, ketkä sitä hallinnoi ja mitkä niiden keskinäiset vastuut on. Sitten on tämä rahoituskysymys, mikä liittyy muun muassa sinne taloudellisiin vaikutuksiin, että mitkä tahot tätä sitten itse asiassa rahoittaa, että onko tämä missä määrin kuntarahoitteinen, osallistuuko valtio tähän, voiko täällä olla jotain muita rahoittajia. Ja sitten oli nämä palvelumarkkinat, että millaisia, onko tämä, vaikuttaako tämä sinne jotenkin, avaako tämä jotain uudenlaisia mahdollisuuksia niille ja mitä se sitten taas vaikuttaa tässä tutkimuskentälle, että mitä siihen liittyen sitten tutkitaan. Mutta sitten toi tuli hyvin esillekin tuolla aikaisemmin, että mitä tämä HP sitten käytännössä, miten se toteutetaan, että onko se joku tili, onko se joku kortti, mitä tietojärjestelmiä ja muita se vaatii sitten, jotta voidaan toteuttaa tämä HP käytännössä. Mutta tämmöisiä mulla näistä nyt on niin kuin mielessä, että haluatko sä vielä täydentää näihin johonkin kohtaan? No en välttämättä just noihin kysymyksiin, että oikeastaan tuntuu siltä, että tässä niinku näitä kysymyksiä nyt alkaa olla. Jos teillä on vielä siellä alueilla kysymyksiä, niin kuin sanoin tuossa jo aikaisemmin, mihin ajattelette, että meidän tarvitsisi kiinnittää huomiota, mitä vaikuttaisi, että ei olla tultu ajatelleeksi täällä päässä, niin rohkeasti ja avoimesti nyt sitten vaan joko saman tien sieltä Teamsin välityksellä niitä tai sitten näissä jatkotyöskentelyissä tuotte esiin, että jotenkin tuntuu, että nyt kun päästään käyntiin, niin kuullaan ja saadaan koottua sitä lähtötilannetta, mutta että tämä oli niin kuin puheenvuoro siitä, että mitä me niin kuin tällä tiedolla ollaan tässä tekemässä ja jos tuntuu, että siihen haluaa vielä niin kuin vaikuttaa tai sitä jotenkin uudelleen suunnata, niin olkaa rohkeasti yhteydessä, että tämä on niin kuin sen perusteella, mitä tällä tiedolla, mitä tällä hetkellä on, niin on suunniteltu tekevämme.